Eiköhän siirtyä varsinaiseen asiaan. Niin, tosiaan Vesa Martiskainen on nimeltäni ja Pohjois-Karjalan liikunta ry on se työpaikka missä on. Ja se on toimii Joensuussa ja se on tämmöinen maakunnallinen urheilu- ja liikuntajärjestö, joka järjestää asiantuntijapalveluja ja liikuntatapahtumia, seuratukiasioita ja hyvin monenmoista liikunnan parissa. Mutta liikuntaan liittyvä asia, ja nyt minulla ei ole tuonne heittää kalvosulukkeellista tai noita. Minulla on kaveri mukana tässä ja tämän avulla niin yhden näkökulman tuon liikuntaan. Tässä on aika luonnollisessa koossa ihmisen elimistö ja elimet. Suurin elin on iho. Iho on suurin elin ihmisillä. Ja nyt on tästä otettu pois iho. Iho alla on rasvakudosta, tälläkin näkyy keltaista on pikkusen tuolla ja sitten on lihakset. Ja toisilla on enemmän sitä rasvaa, toisilla vähemmän siinä ihon alla ja sitten ne lihakset otettu pois. Tässä sitten irtoaa tältä näitä osia, niin otetaan ensin puolet keuhkoista tuolta pois. Katsotaan, pysyy se tuo sydän siellä, se vähän laittaa vielä sykkii. Niin, puolet jäi tuohon nukkeen keuhkosta ja puolet on tässä tuolla kädessä. Eli tuosta kun noin katsottaisiin niitä. Ja oikealla puolella nyt tällä puolella on enemmän keuhkokudosta kuin vasemmalla, kun tuo sydän ottaa pikkusen tilaa tältä vasemmalla puolella. Näin perusteellisesti tätä anatomian kautta, niin kuin tuossa oli, niin mennään siihen liikkumiseen sama tätä kautta. Ilmahan me otetaan nenä ja suun kautta ja täällä on keuhkoputki, näkyy vaalean sinisenä, joka ei ole vaalean sininen, mutta tuossa on vaalean sinisenä. Ja nämä piirrät vähän tuolla putkista. Tuolta ylhäältä kun lähtiin, niin se jatkaa tosiaan näin. Ja sitten täällä alempana alempana rupeaa taas jakkautumaan pienempiin putkiin täällä sitten. Ja edelleen pienempiin putkiin. Tää on niin kuin nelikaistainen moottoritie ja sitten maantietä ja kylätietä ja mökkitietä ja vielä on polku siellä päässä. Eli hyvin pieniin putkistoon. Täällä on keuhkorakkula täällä putken päässä ja tuohon otetaan suurennus tämmöistä keuhkorakkulasta noin. Mä yritän puhua tätä ihan lääketieteessä liian puolelle, mutta kohta tajuutta miksi näin tarkkaan. Tuolta meni happi tosissaan tänne putkia pitkin ja tähän keuhkokudokseen, joka on näitä keuhkorakkuloita täällä. Ihminen kun hengittää, niin se ilma kulkee täältä tänne, happi, putkia pitkin ja se menee lopulta tänne hyvin ohueen keuhkorakkulle, jonka ympärillä on hiusverisuonista. Hyvin ohuja suonia ja sitten kun tämä happi tulee tänne rakkulaan asti, se menee tämän rakkulan läpi tähän vereen. Noin ja se tarttuu sillä veressä niin punasolun kyytiin. Ja nämä ohuet suonet sitten kerääntyy paksummaksi suoneksi. Siellä on niitä punasoluja, jonka kyydissä se happi sitten lähtee kulkemaan eteenpäin. Sen nimi on hemoglobiini, mihin se tarttuu. Ja teillekin on otettu hemoglobiiniarvoja. Miehillä työ voitte tehdä paremminkin, taitaa olla siellä 140-150 tienoilla se sopiva lukema ja naisilla vähän alempana, onko se 135-145, noin lukemia. Se mittaa näitä punasolujen määrää itse asiassa siellä samalla. Ja nyt kun ihminen hengitti ja se meni sinne punasolun kyytiin tuo happi, niin se kulkeutuu tähän sydämeen se hapekas veri. Se on muuten aika lähellä nyrkin kokoa, semmoinen vanha sanonta, että sydän on nyrkin kokoinen, niin pienemmillä ihmisillä on pienempi sydän ja lapset on pienempi, niin pienempi sydän ja taas isommilla sitten. Sitten on erikseen urheilijat, tämmöiset kestävyyslajin urheilijat, esimerkiksi Lasse Vireillä on ollut iso sydän, kun se on reenannut sitä paljon. Niin, palastaa siihen. Happi meni tarttu tänne punasoluun ja se hapekas veri menee tänne sydämeen ja sydän pumppaa se eteenpäin. Meillähän on syke. Ja se lähtee tämä hapekas veri tästä suurimmasta suonesta, valtimosta eteenpäin elimistöön. Tiedätkö mikä niminen se on? Tuosta ja sitten se jakkaantuu kaikkialle elimistöön. Se on aortta. Joo.
Siitä se lähtee tuo happi eteenpäin. Ja sen verran palataan tuohon punasoluihin, että jos näitä on liian vähän, niin silloinhan happea menee elimistöön vähemmän. Ja tämmönen epämääräinen väsymys, tämmönen, että mikä aamu ei oikein jaksa näitä tavallisia asioita hoitaa, niin otetaanpas hemoglobiinin arvo. No, siellä onkin jollain vaikka miehellä, niin saan 15 lukemaan, heidän vaan tuommoisen. Ja sullahan on veriarvot nyt huonot, että siksi väsyttää, kun ei ole niitä kyytipoikia, missä kulkee se happi tänne elimistöön. Ja tarkistetaan ruokavalio ja liikunta, että onko ne kohdillaan ja onko säännöllistä ja terveellistä. Ja sitten mahdollisesti annetaan sitten rautakuuri meidän kielellä, rautatabletit tai nestet ja lisätään niitä kyytipoikia sinne tuonne vereen. Nyt sillä on niitä kyytipoikia enemmän ja nyt ihminen saa se henkilö enemmän niitä happea kulkemaan siellä elimistössä ja jaksaa paremmin. Nyt kävästään tuossa dopingin on taas tänä päivänä ollut esillä, niin kestävyyslajeissa niin mitä enemmän näitä punasoluja on, ja nyt kun se otettava hiihtäjä hiihtää maksimaalista suoritusta ja sydän pumppaa ja pistää verta sinne lihaksille, niin mitä enemmän niitä on viemässä näitä punasoluja, niin sitä parempia suorituksia se pystyy. Ja hiihtäjillä on rajana 175. Että jos tuo on se lukema tai yli, niin ei saa startata ladulle. Että katsotaan, että on jollain vippaskonstilla hankkinut niitä enemmän ja ei lasketa ladulle sitten. Semmoista ainetta ehkä olette kuullut, laita nyt tuohon muutama aine. EPO, niin tämä lisää näitä, se on lääke vakavissa sairauksissa käytetty, niin sitä voi väärinkäyttää noiden punasolujen lisäämiseen. Ja Lahdessa, kun suomalaiset jäi kiinni siitä dopingista, niin ne jäi kiinni siitä, että ne laimenti tämän. Niillä oli veriarvot liian korkeat, niin ne laimenti semmoisella, oliko se nyt hemohes nimeltään, niin semmoisella aineella sen veren hetkellisesti, niin se meni tämän alle ja ne sai startata ladulle. Nyt palataan tähän meille tärkeäseen liikkumiseen ja näiden merkitykseen. Niin kuin tuossa sanoinkin, niin tavallisessa elämässä, niin kun me rasita itse, niin sydän lyö rauhallisesti, elimistö ja lihakset, solut tarvii vähän happea. Vielä hengitetään rauhallisesti ja sydän lyö vaan rauhallisesti. Sitten kun me ruvetaan rasittamaan itseämme, niin oliko se mikä laji tahansa, kävellään tai hiihdetään tai uidaan tai pyöräillään, lihakset rupeaa toimimaan, ne rupeaa vaatimaan happea siihen, tarvimaan siihen suoritukseen. Happea, ihminen rupeaa hengittämään reippaammin, sydän rupeaa lyömään tiheemmin, se laittaa nyt se hapekkaan veren sinne elimistöön, että se suorittuu siitä kuormituksesta. Ja tätä me tarvitaan elimistöön säännöllisesti. Sydänlihas vahvistuu ja hengitys- ja verenkiertoelimistö vahvistuu paremmassa kunnossa. Ja vaikuttaa se yleiseen jaksamiseen ja vointiin ja tuommoiseen, millä sanolla meidän kielellä, niin ei tauditkaan tartu niin helposti sitten. Ollaan sitä kautta terveempiä ja paremmassa kunnossa. Nyt on se suositus, että pitäisi liikkua 2,5 tuntia viikossa. 2 tuntia 30 minuuttia. Ja tämän lisäksi pitäisi vielä nyt sitä lihaskuntoakin 2 kertaa viikossa huolehtia siitä. Onko se sitten joku voimistelu tai jopa kuntosalijuppa, niin 2 kertaa viikossa. Aika paljon pitää muuten liikkua tänään, että se terveydellinen hyöty on sieltä tullut. Tämä voi korvata vähän raskaa. Tämä on niin tämmöinen hikoiluttaa ja hengästyttää liikunta, mutta sitten jos pelaa ihan ja rajummin liikkuu, niin sitten riittää vähemmänkin liikkuu viikossa. Joku sählypeli tai tämmöistä. Tuossa jos tämmöistä olisin kysynyt, kun kovasta liikunnasta, niin onko tämmöisiä jotakin sykearvoja, mitkä olisi niin kuin turvallisia, että minkä verran voisi pitää jonkun tunnin verran vaikka päällä? Joo. Se olisi niin kuin tämmöiselle ylipainoiselle niin kuin minä, niin
turvallista? No niin, hyvä kysymys. Ja jos aloittaa liikkumaan, ei ole liikkunut vähän. Silloin pitää aloittaa maltilla ja kun syttytä sykkeitä, niin tuohon 100-120 lyönnin kertaa per minuutti niin alkuun muutamia viikkoja, vaikka kuukausikin. Ja sitten kun joka on enemmän liikkunut ja on tämmöisen perusaineenvaihdon ja peruskunnon saanut sieltä, niin kuukauden jälkeen niin sitten nostaa sitten jo 120-140 se sykkeen per minuutti. Yksilöllisiä on nämä sitten. Joillekin on se semmoinen kuin maksimisyke sitten jo erilainen kuin toisella, niin siihen pitää suhteuttaa, mutta nuo semmoisia harvoja, että varmasti sattuu semmoiset sykkeet. Joo. Onko tässä mitään riskiä, jos mennään tuonne noin, niin yli 40 ja tuonne lähemmäs 200? Joo. No se elimistö kyllä kertoo sitten, että nyt ei kerki aineenvaihdunta mukaan siihen kuormitukseen, sillä rupeaa muodostumaan maitohappoja niin sanotusti ja kippeytyy. Ja se kyllä elimistö sitten sanoo, että nyt on liian kovina. Annan tuon nappaan tuon sydämen ja kerron siitä, että se laittoi sen veren kiertämään sinne. Ja sydämellä on oma lihaksisto kanssa. Kun se supistuu, niin se laittaa sitä verta liikkumaan. Ja nyt kun oli puhetta siitä liikunta- tai kuormittamisesta, niin sitä tarvitsi sitä happea tuo elimistö, niin se sydänkin löi tiiviimmin. Ja se sopiva kuormitus, mitä tuossa just juteltiin, niin vahvistaa totta kai myös sydänlihasta. Siihen perustus tämmöinen, että yleensä harvalöintinen sydän, yleensä on erojakin, niin se on silloin hyvässä kunnossa sydän, kun siinä on hyvä sykäys sinne verta eteenpäin, että siinä on lihaksisto kunnossa, niin sehän tarvii lyödä harvoin. Semmoinen henkilö yleensä on liikkunut ja säännöllisesti ja kestävyys tai tämmöistä pitkäaikaista, jossa hengestyy ja hikoilua, niin on tehty puoli tuntia vähintään kelaa. Totta kai on jotain, voi olla sairauksia tai muita, jotka vaikuttavat, mutta yleensä siihen perustuu. Ja semmoisella henkilöllä myös tämä verenkiertojärjestelmä on niin sanotusti joustava ja paremmassa kunnossa, niin se sydänkin tarvii harvemmin lyödä ja se on vähemmän painetta vastassa vereen. Ja tällä sydänlihaksellakin on, sekin tarvii happea. Sinne menee kans suoni. Valtimo kuljettaa happea, niin näitä sanotaan sepelvaltimoksi. Ja sepelvaltimon tauti on kansantauti, tiedätte, niin nämä suonet kun rupeaa tukkeilemaan, niin sydänlihas kärsii hapenpuutteesta ja pahimmillaan joutuu kuolioon, eli sydäninfarkti. Monesti se tunnetaan puristavana tunteena, tuntee semmoinen ihminen. Ja siinä on todettu jossakin rasituskokkeessa tai jopa varjoainekuvissa, että siellä on ahtauma ja hänellä on monestikin nitrot sitten lääkkeenä kulkee mukana. Ja nitro on semmoinen aine, joka laajentaa verisuolta. Sydänlihas saa taas hapekasta verta ja se rauhoittuu se puristava tunteessa. Mikä se on siellä verisuonen seinämissä se tyypillisin aine, mikä? Kolesteroli, joo. Tästähän nyt paljon puhutaan tästä kolesterolin merkityksestä, onko sillä haittaa vai ei. Mutta kyllä sitä minun mielestä siellä on kertynyt seinämistä haatellista, niin kyllä se estää just sitä verenkiertoa. Siksi on se kolesteroli niin tärkeä sellaisessa. Enimmillään, siis vaikeimmissa tapauksissahan on se, että se suoni on niin tukossa, että se ohitetaan. Tehdään ohitusleikkaus. Ihan kun tie on poikki, niin se ohitetaan uudella tiellä, niin voidaan tehdä näitä ohituksia. Se on se ohitusleikkaus. Sitten on pallonlaajennus. On kuvissa tutkittu, että missä kohtaa se on se tukkeuma, ahtauma. Niin, onkohan se reisivaltimon vai kädenvaltimon kautta menee pieni putki. Koko ajan kuvataan, että se menee siihen ahtaamata kohdalle ja siinä putken päässä on pallo, joka laajentaa sen suonen auki. Jättää vielä verkon siihen, että se pysyy auki. Niin se on sitä pallonlaajennusta. Mutta taas se liikunta piti tästä lihaksesta ja verenkierrosta huolta. Ja plus sitten tässä ravintoluentoa teillä on ollutkin, niin ravinnolla on merkitys myös sinne, minkälaista rasvaa sinne elimistöön kertyy ja kertyykö sitä sitten tuonne seinälle. Tässä tuli esille kammio. Mennään nyt kerran tuli, niin minä että ennen liian pitkälle, niin puhun vasemmasta kammiosta puhuin, niin täällä on tosiaan 2 kammioa. Ja,
mennään tänne vasempaan kammioon ja siellä lähtee tämä aorta, joka vie sen hapettaa veren elimistöön. Mitäs tällä merkitystä tällä oikealla kammiolla? No, sinne tulee takaisinpäin sydämeen se käytetty happi. Me käytetään happi ja menee valtimoita pitkin se happi, mutta se käytetty happi sitten tulee laskimoita pitkin tai sen toisen kahnion, joka pumppaa sen sitten takaisin tuonne keuhkoihin päin. Ja me hengitetään ulospäin sitten sitä käytetty happe. Ja tiedättekö mikä nimistä se nimi on se kaasu? Happe menee tänne päin ja sitten täältä tulee tänne päin tämmöistä toista kaasua, joka tulee ulos sitten. Se on hiilidioksidi. Se ei vaihdu missään nimessä 100% aina happe tänne hiilidioksidi ulos, mutta sen koostumuksessa tulee ero. Hiilidioksidi on myrkky, jota ei haisteta. Täällä jos sali olisi täynnä nyt vaikka vielä enemmänkin väkeä ja sitten joku tulisi vaikka puolen tunnin päästä, niin se kokisi tunkkasena tämä ilma täällä. Niin me on hengitetty se happi täällä vähemmäksi ja hiilidioksidi on vallannut täällä sitä tilaa, niin se tullut tunkkainen semmoinen olosta. Mutta tosiaan liikunnan avulla tämän sydänlihasta vahvistetaan sillä säännöllisellä, että se happi kulkee ja me pumppauttaa sieltä sydämen kautta ja se lihakset saa sen hapen ja sillä me harjoitetaan tätä koko järjestelmää. Siksi minä niin tarkkaan tätä nyt tuossa avasin. Ymmärryttää sen merkityksen. Se voi ehkä joitakin motivoida tekemään. Ai niin, no sen takia sitä hyvä tietää, että tuolla vaikuttaa tuohon minun terveyteen niin täällä ihan syvemmällä solutasolla ja niin. Tuossa jos on 70 vuotta laiminlyönyt tuon liikunnan niin vieläkö kannattaisi aloittaa? Joo, ikinä ei ole myöhäistä. Hyvä. Ja sitten siinä on tärkeää nyt aloittaa maltilla. Maltilla ja lyhyemmillä pätkillä ja ihan reilusti se puolitoista kuukautta semmoista peruskuntoa sinne. Ja sitten kun tulee sitä vahvaa, niin sitten vähän reippaan. Jos lähtee kerralla tänne, niin sitten on monestikin kippeytty ja en kehto. Eihän tää tullut hyvältä ollenkaan. Tässä jos ruvettaisiin kysymään mikä laji, niin laji on vapaa, kun se on vaan mukavaa. Niin. Tuosta kun kävin tuolla asianlaitossa, niin onko tuo niin kuin, että 2 tuntia 30 minuuttia Viikossa. Viikossa, joo. Näyttää nimittäin olevan, kun kysyt sitä, kyllä se riittää vähänkin liikuntaa. Silleen, että tulee lämmin, ei välttämättä hiki. Sitä on nyt ollut, että se voi kerätä sitten eri annoksissakin. Ihan oikein, voit tehdä kerrallakin, mutta voit kerätä sen päivän mittaan vaikka 15 minuutin jaksoissakin. Jollakin voi olla työmatka 15 minuuttia, jos se vähän lämmin tulisi, niin hyvä terveysliikuntaa estäkää siihen. Tai tuosta keuhkoputkesta muuten pätkää vielä näyttää, niin tämmönen kannusti. Tää on helppää. Mitäs siinä on? keuhkoputken pinnassa meillä on vedetään tuohon vielä tuossa olisi niinku suuremmasta tuommoista keuhkoputkesta, niin lihasmainen kerros. Kaikilla on meillä tämmöinen lihasmainen kerros siellä. Sitten siinä on tämmöisiä nukkaa, tämmöistä värekarvasta. Sen päällä on sitten lima. Kaikilla on tämmöinen tilanne keuhkoissa. Tässä on sitten limakerros. Näin. Eli tämän putken päällä on joka paikassa päällimmäisenä lima. Ja nyt kun me hengitetään ilman epäpuhtauksia, niin ne tarttuu tähän limaan. Pöpöjä, roskia, viruksia, mitä nyt voisi olla pieniä tämmöisiä, jotka pääsee sinne asti. Ja nämä värekarvat aaltomaisesti kuljettaa täältä putkistosta tää limaa nieluun ja me niellään tuonne mahaan, jossa ne tuhoutuu sitten ne pöpöt. Se on hyvin hapan emästä, kumpi puoli se nyt on, niin tuhoaa nämä. Ja tämmönen puhdistusjärjestelmä on tuolla keuhkoissa. Ja
Liikunta vilkastutti verenkiertoa, se lisää liman irtoamista sieltä tai tuotantoa. Ja siellä monestikin liikunta pistää limaa enemmän liikkeelle. Ehkä olette huomannutkin tuolla liikkunut, niin sieltähän lähtee irtoamaan. Niin se on hyvä tämmöistä hengityselimistön harjoitusta tuo liikunta. Tupakka tekee sen, että se lamaannuttaa tämän värekarvatoiminnan tänne, eli se lima jää tänne keuhkoihin, siihen pintaan. Ja sitten kun niitä pöpöjä tulee, niin ne tarttuu siihen limaan ja se on hyvä elatusaine sitten kasvaa jonkun pöpön ruveta kehittymään, tulehtumaan. Ja pahin tapaus on se, että siitä kehittyy sitten keuhkosyöpä. Mutta paljon tupakoivalla niin ne keuhkoputket tulehtuu, eli niillä on semmoinen krooninen keuhkoputken tulehdus sitten ja niitä yskittää sitten paljon, että se yrittää sitä limaa saada sitä liikkeelle yskimällä. Ikinä ei ole myöhäistä lopettaa tupakkaa, se palautuu tämä värekarvaston toiminta melkein ennalle. Osa saattaa vähän tuhoutua, mutta sillä palautuu tämä systeemi. Astma on yksi semmoinen tyypillinen paljon lisääntyvä ihmisillä, niin joku ärsyke laukaisee sen, että tämä lihasmainen osa täällä turpoaa. Lisäksi se liman tuotanto, eritys lisääntyy ja se on monestikin vielä sakeampaa, sitkeämpää. Tuosta kulkee paljon huonommin tuo ilma, tai siis happi ja se hiilidioksidikaasu, niin tästä ja sitten rupeaa ahistamaan nimenomaan se ulosetys. Hoitona on lääkitys ja liikunta ja pois sieltä altistuksesta. Tässä on muutenkin nämä elimistöosat, niin katsotaan muitakin vaan mitä. Tämä on yllättävän iso elin, maksa. Tuossa kohtaa suodattaa kaikki myrkyt ja tyypillisin myrkkyhän on alkoholi, jotka ammatikseen joutuu sitä, niin, tai paljon ja ammatikseen, ja, niin silloin tuhoutuu kyllä tämä on kovin. Tänne varastoituu ne punasolut, mistä äsken puhuin. Siksi se maksaruoka olisi terveellistä, että nämä punasoluja saada sitä maksaruoan kautta. Sappi on sillä takana, erittäin ruoansulatukseen omaa nestettä, rasvahappojen, tämmöisten rasvojen imeytymiseen jotenkin liittyy. Tämä on taas yllätys, mikä tämä on, kun tämä on niin, annapas tuon etupuolelle, niin pieni. Hyvä arvaus. Haima on tuossa. Tämä on mahalaukku. Pari perunaa tänne vaan mahtuu, eikö näytä siitä? Se on venyvä kudos, eli sinne mahtuu sitä toista venyttelyä aika isoksi, että pystyy isoja annoksiakin syömään. Tänä päivänä näin sairaaloissa lihavuudet, joissa korjataan, niin siellähän otetaan osa pois ja ikään kuin vetoketju pannaan kiinni, että se on pienempi, niin ihminen ei pysty syömään pieniä annoksia. Tai että paljon jos on jopa semmoisia puristusrenkkaita laittavat, jolla se ei pääse laajenemaan. Siitä se jatkaa ohutsuoleen tuosta mahalaukusta tuo massa. Siitä seinämistä imeytyy ravinteita, kivenesaineita, mineraaleja elimistöön ja suolessa se kulkee semmoisella eteenpäin menevällä muokkaavalla liikkeellä se massa. Se on tuossa keskellä ja sitten paksusuoleksi muuttuu tuossa. Liikuntahan pitää suolistostakin huolta, että siellä aineet vaihtuu ja toiminta on paljon tehokkaampaa. Varmaan olette huomannut, kunhan mennään tuonne asti, niin siellä ainakin. Paksusuoleksi vaihtuu tuossa, ja paksusuoli kiertää vatsan sitten. Hyvin poimunen tämä paksusuoli sinne seinään, niin voi jäädä kuonaa ja jätöksiä ja ne voi tulehtua, se paksusuolen tulehduksen aiheuttaa tyypillisin. Tuossa on tuommoinen kuin umpilisäke, ylimääräinen, joka voi tulehtua. Se haima oli tuossa erittäin insuliinia, tasapainottaa sitä verensokeria ja sehän semmoisen se aikuisiän diabetes, kakkostyyppi diabetes lisääntyy hyvin voimakkaasti, eli tuo tuotantohäiriöitä tulee. Se on hoidettavissa pitkälti just ruokavaliolla ja liikunnalla. No, sitten peräsuoli, sinne jää jätökset ja just liikunnan avulla se pystyy toki toimintaan. Olette huomannut ehkä, että se tarvitsee sitä liikuntaa, niin siinä on se liikkautta tämän suoliston
avasi venymä pudos virtsarakko. Ja sekin venyt, että toiselle tuntuu aika paljon matkaa ennen kuin tehdään. Miehillä meillä on muuten tässä, tää ei ole mies niin kuin näette, niin virtsaputki kun menee tuosta, niin sen alla just tuossa on eturauhanen. Pieni luumukokoinen rauhanen. Yli 50-vuotiailla miehillä joka toisella on jonkun asteista liikakasvua siinä. Ja se painaa virtsaputkia ja sen huomaa siitä, että ei lennä niin kuin pikkupoikana, vaan siinä ei ole enää painetta niin paljon siinä kaaressa, vitsakaaressa. Ja sitten pitää käydä useammin tyhjentämässä sitä. Semmoisessa oireilla tulee, niin kannattaa vaan ajoissa mennä. Ne on lääkkeellä hoidettavissa, mutta suomalainen mies ei mene niin kuin viimeinen tippa ei lähde, sehän on tyypillistä. Niin sitten joudutaan monestikin sinne tekemään korjausleikkauksia, eli pienentämistä. Ja sitten siinä on se, tämän alue on semmoista, siinä on sitä monestikin hyvänlaatuista syöpäsolua saattaa, eli niihin on meidän se PSA-mitta, niin sitäkin kannattaa meidän iän myötä, niin silloin meillä ottaa, että sitä pysytään ajan tasalla ensin. Munuaiset on aika paljon tuolla selän puolella. Tästä on tavaraa otettu aika paljon pois. Munuaiset ja perna. Tänne kun ei kääntyt punaisuutta, olisi mennä tänne tulottavaksi. Sitäkin ihminen pärjää tuolta ilman, mutta joku accidentti tai siis onnettomuus tai isku, niin siellä niin voi rikkoa ja se voi olla hengenvaara. Tämmöinen näkökulma liikuttaa vähän tämmöisen kautta, niin ei aina ole niitä ehkä niitä samoja, mitä lehdet ja mediat kertoo. Niin